Videolla esiintyvä henkilö on muokattu tunnistamattomaksi asian arkaluontoisuuden vuoksi. Hänen henkilöllisyytensä on toimituksen tiedossa. Haluaisitko kertoa hieman nyt näistä kaupoista? Niin, kai se nyt sitten on pakko. Mä tiesin kyllä, että se olisi eessä, että nämä on kasvaneet niin pitkään, että oli aika korjata satoa. Kyllä mä myönnän, että se tuntui ihan hyvältä, että olihan sitä pitkään hyvin hoidettu ja nyt saisi tavallaan sitten palkinnon siitä pitkästä työstä. Mutta kun eihän mä voinut paljastaa, että mä oon tilannut ne hakkuut. Totta kai kaikki ties heti. niin, eikö ne kuitenkin ollut sun metsät? No joo, mut kyllähän se muutkin näki. Mökkitien varrella. Kyllähän siellä joskus joku mustikkaakin kävi poimimassa. Siis joku muukin kuin mä. Mitäs sitten tapahtui? No mun oli tietty vaihdettava asuinpaikkaa. Tiedätkö, kunnes tuuli tyyntyy. Metsähän mä pystyin edelleen hoitamaan oman metsän kautta, niin se ei ollut sit iso juttu. Lapset tietty vähän vastusteli. Niillä oli omat leikit metsissä. Niin tehän olette aina asuneet siellä, eikö? Niin. Mä vaihdoin mun nimen ja isossa kaupungissa on helppo sulautua joukkoon. Lapset voi käydä koulurauhassa ja kukaan ei tiedä mun taustasta. Että mä oon metsänomistaja. Mitäs sitten tapahtui? Kaikki meni alkuun ihan hyvin. Ja sit... Hei, sulla olisi merkkilaukko. Ja kengät. Miten sulle riittää rahaa? Enhän mä tietty voinut paljastaa totuutta. Sanoin, että mä... Trakaa nuuskaa Ruotsista. Ja toi oli parempi. Kukaan ei saa tietää tästä. Mä hoidan kyllä metsäni vuorollani hyvin vastuullisesti. Et tohonhan on nyt tilattu ilmasta kestävämpi sekametsä tilalle. Niin sit kun lapset on kasvaneet, ne voi muuttaa takaisin ja pääsee perheinen hoitovuoroon. Niin ja sä et ole näkemässä sitä enää. No en, mutta se kuuluu tähän. Pitää olla kuin kataja. Taipua, mutta ei taittua. Muistattehan sitten sumentaa mun kasvot. Kukaan ei oikeasti saa tietää tästä.